No moro. Mulla olisi tämmönen video, että saataisko mä näkymään tuolla Fluke Connect-sovelluksella ton moottorin käynnistysvirran, se virtapiikki. No, tosta se sovellus on tossa noin, toimii siis Androidilla ja Applella ihan kummalla vaan. Ja ton sovelluksen idea oli se, että nyt se mittari lähettää Bluetooth-yhteydellä tähän ton tablettiin tai kännykkään sitten sen saman arvon ja piirtää niistä kuvaa ja erittäin näppärä juttu. Noin. Ja hommahan toimi näin. Tosta sovellus käyntiin. Sitten toi ylin tossa on näin. Haetaan työkaluja. Sitten sulla on joku Fluke Connect-mittari. Ja tässä nyt sitten mua kiinnostaa se virta. Pistäpä tonne sitten näin vaihtovirta-alueelle. Sitten toi painike tossa, tää näin. Toi. Ja nyt tossa lukee sitten täällä 376 FC. Noin. Ja tuo lukee 0 ampperia aseita, niin kuin tässäkin on 0. Sitten vähän mittaamaan. Noni. Mutta ensimmäinen tästä. Sähkö päätetään keskukseen. Ja se oli taas näin. On täysin normaali juttu, että sähköalan ammattihenkilöt, niin kuin vaikka mä, niin tehdään joku mittaus tai joku homma sillai, että sähköt tässä on päällä. Noin. Pistän vielä tuon. Ja sitten tässä ei ole sitä kantta päällä. Okei, no mulla on tästä mä ihan perinteinen piippari nyt tässä. Tätä ei saa mihinkään tuohon kiinni. Mä katson, että tuleeko tänne sähköt perille. 400 volttia, noin. Ja vielä vaihtoista, katson nollaa vasten nämä vaiheet täältä. 230, homma toimii. Ja tässä oli semmonen järjestely, että tästä meni tää näin, toi kaapeli tossa, näin. Meni moottorisuojakytkimelle ja laitanpa sen päälle tuosta näin. Mikään tossa vielä lähde päälle. Kun tässä oli se pitopiirihomma. Tuossa ohjaussulake on päällä. Mä koitan, että toimiks se virtapiiri. Toimii. Tossa. Mikään lähde vielä tossa käyntiin. Tuosta sulakkeet päälle näin. Ja katon, että lähteekö toi kone päälle. Kyllä. Noin. Sitten se mittaus. No. Mehän tehtiin se sama mittaus myös toisessa videossa. Ja se oli se, että joku näistä mittareista näytti sen maksimiarvon, mikä siis sitten oli. Ja sitten niin mä piirrän nyt tossa näin sitä kuvaajaa, eli toi merkki tuolla. Pistän tohon ton. Tossa näyttää nollaa. Näin. Ja bittiamperimittarihan toimi näin. Tuohon väliin tulee se mitattava johto. Se olisi tossa. Näin. Sitten tosta laitan päälle. Noin. Sitten pois. Siihen tuli tommonen pieni. Tommonen virtapiikki. Uudestaan. Noin. Okei. Okay. Se näyttää sen tossa, että sen tulee pieni virtapiikki, mutta nyt näyttää vähän isommalta. Noin. Ja se jäi siihen 0,4, mikä siinä olikin siinä yhdessä mittauksessa aikaisemmin. Noin, tossa hieman tarkemmin toi kuvaaja. Noin, nyt ei tullut virtapiikkiä. Totani, se voi olla siitä kiinni, että se aina ei tule, koska tää mittari, anteeksi, tää moottori, mikä tässä nyt sit on, niin se käynnistyy kuitenkin niin äkkiä. Et ehkäpä se johtuu siitä, että missä kohtaa sitä vaihtovirran käyrää minä pistän sen päälle ja pois. Olisi tuolla. Toimi niin kuin tällä tavalla. Ja tässähän oli se, että jos sulla on puhelin, tabletti, niin ottaa tosta mukaan jonnekin. Jos pitää tehdä semmonen joku mittaus jossakin valvomossa. Et siinä ei voi olla siinä mittarin vieressä, jos joku laite menee päälle ja pois. Okay. Mutta tässäkin oli tämä juttu, että pystyisi näyttämään sen minimi ja maksimin. Mä painan tosta min-max
pistän päälle. 1.4 oli maksimi. Se ehkäpä oli tossakin sitten sama. Nyt se muuten jätti hauskasti ton. Se jätti sen maksimiarvon tohon olemaan näin. Okei. En tämmöstä muuten tiennytkään ennen. Otanpa tosta sitten sen pois, sen minimimaksimin. Niin, minimi oli 0. Ja kokonaan pois, otan tosta sen näin. Käyntiin. Ja pistän tosta vielä kerran sen minimimaksimimittauksen päälle. Käyntiin. 1.3. Se oli maksimi. Minimi oli 0. Sitten painaa vielä kerran. Näyttää keskimäärin 0.2, 0.1. Jos tarvitsee semmoista jonnekin katsoa. Ja tosta painaa pitkä. Tosta pitkä painallus se menee sitten pois toi toiminto. Näin. Sitten yksi semmonen mittausjuttu, mitä tossa voin tässä näyttää, että tästä otan sähköt pois päältä. Noin. Ja mittaan, että onko se jännitteitä tässä. Kyllä. Niin. Mikä mittarin arvo silloin on? Otan tosta L1, näin. Ja laitan sen tästä tällai kaksinkerroin. Näin. Se on tossa. Tässä menee kaksi piuhaa nyt näin. Mitä mittari näyttää? Tuohon väliin. Noin. Käyntiin. Sähkö päälle. Käyntiin. Näyttää 0.8. Eli periaatteessa se virtamäärä kaksinkertaistui, jos tässä on kaksinkertainen määrä johdinta. Se on näin. Sitten tosta pois. Ja totani, jos tästä nyt tekee tämän minimimaksimitempun, niin näytti 3 ampeeria tossa maksimissaan. Eli oikeesti se olisi ollut se äskeinen käynnistys, 1.5. Tuossa jakaa sen kahtia, on näin. Näin. Homma toimi näin. Noin. Sitten vielä yksi tämmönen mittaus tähän. Otan tosta L1, pohon, käyntiin. Näyttää 0.4 niin kuin pitää. Okei. Tosta pois. Niin, mitä mittari näyttää silloin, jos mä otan nämä kaikki vaiheet tässä mittaukseen? Mitä veikkaat? Okei. Totani, tasajännitemittauksissa siellä sähkötekniikan alkeissa oli semmonen juttu, että osavirtojen summa on kokonaisvirta. Siis pluslasku. Mutta kolivaihetekniikassa se ei ole näin. Tässä nimittäin käy semmonen erikoinen homma, että pistän tosta kone käyntiin. Nyt tästä näin. Se 0.4 voi näyttää näin. Ja otan tossa nyt sitten nämä kaikki tässä. Kuin taikaiskusta, se näyttää 0. Kyllä. Otan pois. Pistän tossa 1. Näyttää 0.3 ja 0.4. Joku toinen vaihe, vaikka L3, näyttää myös tuolla 0.3 ja 0.4. Ja tämän idea oli se, että jos meillä on symmetrinen kuorma kolivaihetekniikassa, eli L1, L2, L3, niihin menee kaikkiin yhtä paljon virtaa, niin silloin nollajohdon virta on 0. Ja nollajohdon virta on sama, kun ottaisi tästä kaikki nämä 3 kimppaa. Näyttää tässä kohtaa 0, mutta tuossa kohtaa näyttääkin sitten 0.3 ja 0.4. Mutta mitä sitten käy? Ottaa L1 ja L2 tai L1 ja 3. Mitä sit näyttää? Tosta 2. Tosta näyttää 0.4 myöskin. Tää näyttää nyt samaa lukua kuin 1, mutta se ei ole ihan täsmälleen sama. Sit kannattaa perehtyä. Tossa kirjassa
lukee semmonen juttu, että kun vektoreiden yhteenlasku siellä, niin se homma toimii näin, että jos sulla on sitten tonne suuntaan joku virtamäärä ja tonne suuntaan joku virtamäärä ja niiden summa on sinne keskellä, toimii niin kuin näin. No, kokeillaan tällä. Tämä oli kersnäppi. Eli L1 anteeksi tossa, no niin, 0.45. Otan sitten kaksi vaihetta. Näyttää tossa samaa, okei. Otan tossa kaikki. Näyttää nollaa, 0.00 jotain.